No mä oon Leena Sinnemaa. Mä oon eläinlääkäri ja asun täällä Mikkelissä. Ja siis tää on mun oma pikkufirma, tää Raviran klinikka tai vastaanotto ehkä lähinnä. No hevoset on kyllä aina ollut niin pitkään kuin mä muistan, niin ne on ollut mulle vähän kaikki kaikessa. Että nyt ihan siis se on mulle joka päivästä hommaa, että päivä alkaa hyvin, kun mä menen aamulla talliin ja pääsen hoitamaan ne omat hevoset ja näin. Niin no just näiden kilpahevosten kanssa, niin paljonhan se on sitä keskustelua noiden sen valmentajan kanssa, että mitkä on hevosen ja miten se on suorittanut siihen asti ja mitkä sen tavoitteet on. Ja sitten just kun ollaan katsottu sitä hevosta yhdessä ja sitten just mietitään, että mitä me voitaisiin tehdä ja onko mahdollista päästä niihin tavoitteisiin tai esimerkiksi niihin kilpailuihin, mitä sille ehkä on suunniteltu. Tai joutuuko sitten muuttamaan niitä jatkosuunnitelmia jotenkin just hoitojen tai toipumisaikojen takia. Mutta taas tämä klassinen hevosen ehdoilla, siis näinhän sen täytyy sitten loppujen lopuksi, että vaikka me haluttaisiin mitä ja tavoiteltaisiin mitä kilpailua tahansa, niin siis hevonenhan sen loppujen lopuksi päättää aina sitten sen, että niin kuin hevonenhan pitää olla tietysti valittu ensin hyvää hevonen ja sitten pitää olla ruokittu ja hoidettu se niin kuin ne varsavuodet ihan niin kuin silleen, että sillä on kaikki okei. Ja sitten se pitää treenata ja samaan aikaan niin kuin pitää se terveenä ja eli just ruokkia kunnolla ja antaa palautuakin välissä kunnolla. Ja sitten treenata sillä tavalla, että se on sitten suunnilleen valmis, kun sillä yritetään ajaa kilpaa. Ei ole oikotietä onneen, että vaikka ne kuinka jollain näyttää, että hevoset lepattaa heti eka starttiin ja heti joskus nuorella iällä tosi hyvin, niin kyllä siinä on töitä tehty ja tosi paljon on saanut mennä asioita oikein, että on tehty oikeita valintoja ja oikealla tavalla töitä, että siihen on päästy. Että no töissä nyt huippuhetkiä on aina tietenkin, jos joku homma on mennyt putkeen. Että erityisesti nuo ihan pikkuvarsat, ne on kauhean palkitsevia, että sit kun ne on just semmosia, että ne menee niin kuin kauhean äkkiä kauhean huonoon kuntoon, mutta sitten jos ne saa oikeita hoitoa ja oikeaan aikaan, niin sitten ne myöskin niin kuin paranee ja ne on kauhean kiitollisia, että ne vastaa kyllä siihen hoitoon, että se on oikein palkitsevaa. Vaikka kyllä mä todellakin sen tiedän, että mä en ole mikään, mä olen vain yksi osa siinä ja tosiaan että valmentajahan sen työn tekee, mutta aina niissä on mukava olla mukana jotain ongelmaa selvittelemässä.